Moikka, Marko Kuntokompassilta. Katsotaan Minian kanssa tässä nyt lantionosto ihan selimakulla lattialla liikkeeseen. Yksi pieni jippo tehokeino, millä sä pystyt tehostamaan sitä tuntumaa pakaroissa myös siellä sivussa. Ei pelkästään iso pakaraa takaa, vaan saadaan koko kompleksi töihin. Eli avuksi tämmönen minikummari. Minia pujauttaa sen tuosta tuonne polvinivelen yläpuolelle. Ja nyt mennään suoraan niin sanotusti teknisesti asiaan nyt sillä logiikalla, että se mitä tämä kummari nyt tuo mukaan on se, että kun otetaan riittävän pitkä setappi leveyssuunnassa, jalat on niinku selkeästi lantiota leveämmällä, polvia vähän isometrisesti aktivoidaan ulospäin, lonkan ulkokiertäjät koko ajan sieltä töissä ja nyt saadaan niinku sinne isometrinen pito sen lisäksi, että iso pakaralihas lähtee tekemään sitten ojennustyötä. Hyvä, otetaan tanko mukaan ja katsotaan muutama toisto siitä, miten se homma etenee. Eli selkeästi lantiota nyt leveämpi setappi, paino kantapäillä, polvikulma 90 ylhäällä, kummari kireeksi, polvi ulospäin, lonkka ulkokiertoon ja sitten napakka nosto. Tämä on pieni pito ylhäällä, polvet pysyy koko ajan, ei lähde sisälle karkaa yhtään. Ja kontrolloitu lasku. Ja napakka ylös, taas pito. Ja huolehdit, ei polvet karkaa sisään, vaan koko ajan. Hyvä napakka, isometrinen pito tulee sieltä lonkan ulkokiertäjistä. Pari kertaa vielä. Näin. Kerran vielä. Hyvä. Pikkasen joudut siitä absoluuttisesta kuormasta tinkimään, mitä sä pystyisit tekemään, liikuttamaan ilmatakummaria, mutta sä saat hyvän ärsykemuutoksen ja uuden ärsykkeen nimenomaan tältä kautta ja koko pakarakompleksiin töihin. Myös sivusta keskimmäinen pakara lähtee hyvin messiin. Laita kokeilu. Moi!